Suomi teki syksyllä päättyneissä MM-karsinoissa vain 5 maalia 8 ottelussa, joten VS-ottelun toivottiin aukaisevan joukkueen akuuttia maalinteko-ongelmaa. Kotiyleisö saa pidätellä henkeään heti ottelun alussa, kun Jere Uronen arvioi pallon liikkeen väärin ja taklaa hiljattain loukkaantumisesta toipunutta Real Madridin tähtipelaajaa Gareth Baleä. Pahan näköisestä tilanteesta huolimatta Bale kuitenkin pystyy jatkamaan. Suomi luo ensimmäisen puoliajan vaarallisemman maalintekopaikan vartin kohdalla. Teemu Pukki murtautuu boksiin, mutta laukaus osuu tolppaan. Urosen taklauksesta toipunut Bale luo tukun vaarallisia tilanteita, mutta Suomen puolustuslinja kestää. Ottelun ensimmäinen maali nähdään toisella puoliajalla. Suomi menettää pallon keskialueella ja Walesin Andy King puskee 3 suomalaispuolustajan keskeltä kotijoukkueen 1-0 johtoon. Maalin jälkeen Suomi vyöryttää hyökkäyksiä Walesin maalille, mutta viimeistelyssä on toivomisen varaa. Lopulta Suomen yritys palkitaan lisäajalla. Roman Eremenko vapauttaa pystysyötöllä Riku Riskin, joka tasoittaa pelin 1-1. Ottelu päättyy näihin lukemiin.